denssi iskee. Niinku nyrki. Jengi luuli et Jobo tippumas. Tää musta multa on mulle ipumaks. Muistan eka kerta kun sitä kokeilin. Tuli black out ja mä oksensin. Etan ei oo mitä tähän verrattuna. Äänestäkää sukla äkki eduskunta. Jokainen liiga koutsi muuhun koodis. Siks mun tuntipalkka on 10 torni. Tiputaan denssi. Kuka tippuu ensin? Denssi. Tiputaan denssi. Laata melkein lenssi. Denssi. Tiputaan denssi. Kuka tippuu ensin? Kylmät nilkat. Denssi. Tiputaan denssi. Laata melkein lenssi. Denssi. Nää junnut tietää, et mä oo presidentti. Soldier of all denssi.